No niin, te kaikki säällittävät kotikokki kolmoset. Tänään me teemme oikeaa gourmeta. Aiheena on Saarioisen pizzan tuunaus. Tyyliin herkku. Tykötarpeita tarvitsemme hyvännäköisen leikkuualustan. Tarvitsemme aidon Saarioisen pizzan. Tällä kertaa mallia tonnikala. On myös huomattava, että Saarioisen pizzan tämä maku määrittää myös sen lisätäytetarpeen. Elikkä ensimmäisenä avaamme pizzan. Nätisti pakeissa. Tämä näyttäisi olevan varsin mallikelpoinen yksilö. Seuraavaksi haemme lisätäytteen. Tänään kyseessä on Saarioisen tonnikalapizza, joten luonnollisesti lisätäyte on broilerin file. Otamme roikufileitä. Laitamme sitä hellävaraisesti. 2 leikkelettä on hyvä määrä. Empiirisesti tutkittu ja toettu toimivaksi. Ai että. Ja näin se valmistuu. Kuten näet, sijoittelu ei ole tarkka. Seuraava ainesosa on aito Oltermannin juusto. Tällä saamme luotua rasvaisen ja täyteläisen kermakerroksen pizzaan. Ja näin pääsemme lähemmäs oikeaa pizzan makua. Tässä saatat huomata, että tätä annetaan ihan isinkäjällä, eli sitä juuston määrää ei kannata säästellä, jotta ei tule pettymyksiä. No nyt sitten pikkuinen pala herkkuu suuhun. Ja pieni tauko. Pizza menee seuraavaksi mikroon. Tervetuloa takaisin säällittävään kotikokki kolmoseen. No niin, kuten näette, pizza on tuoreeltaan valmis mikrosta. Uskomaton rasva poreilee sen pinnalla ja houkuttelee ruokailijaa aloittamaan syömisen. Tähän väliin voisin mainita suositeltavan juoman tai juomasuosituksen. Aito maito. Parasta laatua. Nopeuttamiseksi olen sitä kaatanut valmiiksi jo lasi. Vain yksi koepala videolle. Loput nautin hiljaisuudessa. Kuten näet, pizza on vasangen kuokea. Se niin oikein puottaa sitä tavaraa. Nyt on parempi siirtyä omiin oloihin. Hyvästi.